No niin, se on Junnuloks täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja vähän vaan miten on aihe. Eli liittyy mun masennuksesta. Liittyy masennuksesta tai jotain muuta vastaavaa. Kerron, mitä mä oon pääsemässä siitä yli. No, mä olen hakenut apua siihen masennukseeni. Psykologin terapeutti, mitä lienekä. Mä käyn sen välin juttelemassa ja sit olen syönyt lääkkeitä, niitä mielialalääkkeitä, mut mä olen jättänyt ne pois, en mä tiedä miksi tuntuu paremmalta ilman lääkkeillä välillä, tuntuu sille ihan okolta. No, ihan niin hyvä, että mä pääsin vähän sen edes ylimasennuksesta. Ja niin. Masennus ei oo kiva asia. Siinäkö voi tehdä mitä vaan. Eli voi tappaa itsensä, jos on oikein vakavasti masennunut tai jotain muuta vastaamaan. Mä muistan silloin, kun mä olin oikeesti masentunut silloin aikoinaan. Niin ajattelin itse nuhovi asioita, mutta mä en enää mieti. Mä olen hiukkaisen päässyt yli siinä. Se on hyvä asia. Mä oon parantumassa päin. Masennus kesti varmaan aika monta vuotta. Mä en oo laskenut kuinka kauan on kestänyt. Ja minulla on parantumassa päin. Kai tekin jätte. Mitä tarkoitan? Jep. On taas ihana olla melkein onnellinen poika, mitä mä oon ollut nuorena poikana. Niin. Joo, mä oon parantumassa pikkuhiljaa. Mä olen toivonut, että mä saisin teitä tukea, mutta ei teidän vaan vittuilette mun, tai niin, jotkut vittuille, mutta no, niin. Joo. Masennus ei oo oikein kiva juttu. Silloin kun mulla oli masennus ja en ollut töissä, tai en oo palannut silloin töihin ja purin sopimuksen silloin joulun jälkeen. Vasta keväällä purin sopimuksen ja niin. Oli siinä aika monta kuukautta pois työpaikaltaan. Ja mä en tajua. Johtuuko siinä masennuksesta, kun ruoka ei oikein maistunut miltään. Mä jätin aina vähän sen lautasen. Mä en syönyt kaikkea, mutta mä en tiedä, onko se siitä kiinni. Mä epäilin silloin, että kun mä aina jätin lautaselle ruokaa ja sanoin vaikka tätille, eli niin. Mä en nyt jaksa syödä, mulle ei maistu. Ja sit mä sanoin, että se on varmaan johtunut masennuksesta. Tai niin. Sit se vaan sanoi, että ei se varmaan johdu. Mutta mun mielestä johtui. Niin.
Mut joo. Ne katkaa tilat koko me, no, moi.